Tänään on ihan mahtava sää. Aurinko paistaa ja sininen taivas. Ei voi jäädä sisälle, on pakko lähteä vähän hiihtämään. Pojat oli pari päivää sitten Ylivään reissulla hiihtää ja niillä oli maailman surkein sää. Vettä satoi ja oli kosteet ja märkää kaikki. Niin harmi, ettei heillä ollut tämmöistä säätä. Kyllä nyt kelpaa. Rantasauna vielä uinailee. Ei ole vielä herännyt talviuneen. Ei muuta kuin sukset jalkaan. Kyllä on niin kaunista. Että tämmöistä henkeä salpaavaa. Teitä ja taas sillä aikaa vähän tästä näiden ovien ja autokatoksen edestä. Muuten siihen tulee semmoinen kauhea kumpu eikä hankala aina ajaa sinne. Tänäänkin on taas tämmöinen upea aurinkoinen sää. Nyt en kattonut pakkasta, mutta se oli toissa yönä oli pakkanen semmonen 13. Nyt tiedä paljon on. Tuo edellinen video, pojat oli siellä Yliyön retkellä ilman telttaa ja makuupussia hiihtämällä menivät ja oli ainakin hauska video, mukava katsoa vaikka ei niin retkeilystä muuten välittää eikä hiihdosta, niin katsokaa ihmeessä. Koska ei voi tietää mikä video menestyy ja mikä ei. Ja siihen tuntuu, että siihen on ihan mahdoton itse vaikuttaa. Ei harrasteta mitään katastrofiotsikkoja. Mun mielestä itsestäni se on niin kuin paljon katon YouTube-videoita, niin ärsyttävää katsoa semmoista, kun on joku semmoinen ihan kuolematapaus suunnilleen sattunut. Ja sitten kun katsoo, ei siellä ole niinku mitään semmoista, mikä olisi minkään lailla edes erikoista. Onneksi on tuo traktori muuten tämmönenkin piha, niin olisi vaikea pitää näin auki ja kolalla, niin olisi hankalaa ja ennen kaikkea, että minne ne lumet laittaa.
Mulla ainakin voimat loppuu, jos pitää laittaa tuonne niin kuin jonnekin ylös nostaa. Tässä jos käännän vähän toistepäin, koitetaan olla heiluttamatta. Näette meidän kasvimaatilanteen. Täällä ei tosiaan vielä muokata kasvipenkkejä. Tietenkin siihen on jouduttu linkoamaan lunta, mutta kyllähän ne muutenkin on ihan reilusti. Siellä on kanat. Kanat kurkistelee. Nythän on ulkonapitokieltoaika, mutta onneksi tuossa on tuo tyhjä ankkala. Niin siellä voi pitää kanoja. Ne on ihan innoissaan, kun ne pääsee uuteen paikkaan tonkimaan maata ja tulee enemmän tilaa. Ja tässä kun on nämä isot ikkunat, niin siinä tulee auringon valoa, saavat vähän piristyvät. Niin, piti kolata. Tämmöistä se on aina, kun rupeaa kuvaamaan, niin kaikki kestää 10 kertaa kauemmin. No niin. Loput saa Jukka ottaa sitten traktorin kanssa. Nyt pitää mennä sitten käymään kellarissa perunoita ja maustekurkkuja hakemassa. Ja vähän porkkanakin taas. Niitä riittää. No niin, sitten täytyy lähteä vähän kellarista hakemaan perunaa ja kurkkua. Täällä on näin hieno polku tehty. Meidän kodinvaihto Esa oli tämmöisen urakoinut ja lapioinut. Me ei ole ikinä tämmöiseen jaksettu ryhtyä, mutta hänellä riittää energiaa. Kiitokset vaan Esa. Täytyisi nyt vähän kolan kanssa mennä, ettei ihan mene umpeen. Ja avata ovet. Oli kakkosovi, tämä on kolmosovi, nelosovi, ja viitosovi. Kaikki väli. Siellä on sitten, pitää hakea. Noi pitää perunoita vähän ottaa. Alkaa kohta kellari olla jo tyhjä, mutta ollaanhan me nyt jo maaliskuussa. Perunasato ei ehkä ollut niin iso kuin aikaisempina vuosina. Edellisvuonna oli 700 kiloa perunaa. Et se oli ihan mahtavaa. En tiedä mikä. Katsoin kyllä nyt jälkikäteen kylvökalenterista, eli se mikä katsotaan niin kuin kuuvaiheiden mukaan. Niin silloin kun oli 700 kiloa, niin se oli oikeaan kuuvaiheen aikaan kylvetty. Ja viime vuonna niin oli just väärää aikaa kylvetty. Et nyt tänä vuonna täytyy katsoa uudestaan, että koittaa ajoittaa se siihen, oliko se nyt kesäkuun 13. päivä.
että tieteellisestihän sitä, niinhän sitä aina sanotaan, että tieteellisesti sitä ei ole todistettu, että se voisi pitää paikkansa. Mutta jos ihmiset ennen aikaan, niin monellakaan ei ollut muuta kuin käytännön kokemusta, niin eihän ne sitä turhasta ole keksinyt. Siinä on vähän perunaa. Sitten otetaan yksi tuommoinen kurkku. Tämmönen maustekurkku. Kurkkuja tuli vähemmän kyllä kuin aikaisemmin, että viime kesä oli jotenkin hankala, en tiedä mistä johtuu. Tai sitten on ollut onnekas vaan aikaisempina vuosina. Sitten porkkanaa. Sieltä ainakin yksi porkkana löytyi. Porkkana ei kannata liian aikaisin ottaa, että se menee nopeasti sitten huonoksi. Jos ei ole vastaavia lämpötiloja niin kuin täällä. Nyt niitä pitäisi syödä, koska ei nyt ihan älyttömän kauan tietenkään kestä, mutta isojahan ne on ja missä se kamera on. Hyvän näköisiä. Pitäisi koko aika vaan rouskuttaa. Jättää suklaat pois ja syödä porkkanoita. Tässäkin on niin nätti porkkana. Täällä ne säilyy hyvin täällä hiekan sisällä. Meillä on tämmöinen oma hiekkamonttu, niin sieltä saa hakea aina hyvin hiekkaa. No niin, ja sitten pitäisi lähteä tuonne ulos. Oviseikkailu. Meinas tuo lamppu takertua. Meinas siirrä kiipeliin. Kohtahan nämä saa nämä molemmat styroksilevit jo laittaa pois. Että en nyt ihan usko, että tulee niin kylmiä säitä enää tänä talvena. Sehän oli kylmimmillään meillä tässä niin 34 astetta. Et sehän ei nyt ole paljoakaan, kun edellisenä vuonna oli 41 oli se kylmin, niin siinä on jo vähän. Siinä voi jo vähän palella. Hyvinhän se sujuu tällä kertaa, ei pulkka edes kaatanut. Mikäs se on tämmöistä leveätä paanaa nyt vetäessä. Kato. Ja siinähän se kippas sitten. No ei pahasti. Olisi pitänyt katsoa aikaisemmin. Nousi tuonne
reunan päälle. Porkkanat sai lumipesu. Niin. Tässä olen linkoamassa tänään lunta. Lunta tuli taas sen verran toistakymmentä senttiä tullut lunta, että piti lingota kaikki tiet auki. Vitostiellä asti kävin kääntämässä. Siellä oli toinenkin linkomies käynnissä tai vauhdissa, mutta ei se kuulu hänelle lingota tätä tietä. Meidän tie, mitä minun pitää linkota. Mutta joka puolella on linkomiehiä käynnissä. Komea keli on, aurinko paistaa, mullakin on aurinkolasit päässä. Kyllä niin sen suhteen hyvä täällä ajella. Nyt on jo tässä pihalla. Puutarhaa kiertelen juuri tässä ja linkoan tuonne perunamaalle. Sitten täällä pihalla käännellään ja täällä on monta paikkaa. Tää on melko iso tää piha, mitä pitää lingota. Täytyy lingota sen verran kaukaa, että saadaan nämä lumet myös siirretty sitten pois. Nyt mä kytkin lingon pois ja vedän täältä pihalta lingolla, mutta sitä ei voi lingota tänne näin. Vedetään tuonne tielle ja siellä puhalletaan ne sitten tuonne metsikköön. Tässä vähän pakkia ja linko päälle ja ei menoksi. Isompaa vaihdetta. Hyvin se lumi lentää. Vaikka tällainen pakkaskeli tänään, niin jotenkin on erikoista lunta. Se ei kovin herkästi tuolta torvesta tuu ulos, että se on vähän niinku tuiskulumi. Tältä se näyttää tältä traktorin hytistä. Keli on komea. Järvi on tuolla ja tässä on tää kaikkein kapein tiekohta, minkä minä linkoan. Tää on juuri ja vähän leveämpi kuin linkon leveys, ei paljon mitään. Eli mun linko on 230, niin tämä tieura täällä niin ei ole kuin joku 260 ehkä. Täällä ei pysty leveämmälle linkoamaan, niin kuin näkyy, täällä on puita ympärillä ja tää tie on uponnut tänne. Metsähän kasvaa, turpeet kasvaa. Niin
tie kapenee. Mutta hyvin tänne pääsee vielä sekä lingolla että autolla.